Moikka taas YouTube. Tänään Danieli kuvaa, koska mä pelaan. Siis te ette usko, kuin järkyttävä lagi tässä pelissä voi olla. Niin, nimeltä Minecraft. Niin, ihan paskanen lagi. Tää. No niin. Kattokaa. Mä tein siis täysin tasaisen maan. Ja se on tämmönen, missä on pelkkää stone, ei dirtti. Mut kattokaa mitä peli päätti silleen. Niin, tää ihan vituuttaa nyt kumpaakin. Että meidän pitäisi nyt hakata koko maa takaisin tyhjäksi. Niin, silleen, tästä tulee pikkusen stäkkeen kamaa, hei. Jaa, siitä tulee joku tulee 4000 stäkkiä. Ja sitten tää peli lagaa, että voi hakata 100 kertaa, että se ei hajoisi. Ja se on vittua! Oikeesti. Mä en ymmärrä tätä peliä. Tää on paskapeli. Tää on paskapeli niinku Growtopiokin. Growtopia on pikkasen paskapeli. Paitsi et mä osataan vielä pro tyröily. Nonni. Ei kun vaan ylöspäin. Lähetään vaan sitten. Ja sit se loppui just siihen. Paikka. Niin perkeleen. Paska. No niin, nyt kun kuvataan vähän pikkasen tästä nyt vähän jotain muutakin. Ei kun pikkasen jotain muutakin vähän kuvataan. Lopeta se video. Tää oli vaan niinku oikeesti epic fail video. Epic fail. No niin, se oli epic fail.